Joo, kiitoksia Pekka. Ja tosiaan Rissasen-Maria Sampolan kirjastosta kirjastonhoitaja kaikille, joita en tunne vielä. Esittäydytään näin virallisestikin. Mun hommiin videopelit kuuluu mun kokoelmavastuisiin kyllä. Mukana on enemmän just sellainen niin kuin oman harrastuneisuuden näkökulmasta. Ja sitten Pekan kanssa lähdettiin tekemään noita pelipajoja muutama kappale tänne Sampolaan. Ja sitten käytiin perhe.nopealla vanhempainillassa juttelemassa juurikin näistä pelien ikärajoista ja vähän muutenkin pelaamisesta. Sillain ajateltiin tarjota vanhemmille tietoa kirjaston näkökulmasta näistä peleistä ja vähän herätellä sellaista keskustelua, että, niin kun, että nämä pelit eivät ole paha asia ja ikärajat ovat oikeastaan hyvä juttu ja niitä voi käyttää apuna, kun keskustelee lasten ja nuorten kanssa peleistä ja muuta sellaista. Ja, vähän erilainen näkökulma nyt aiheeseen kuin mikä tuossa Terhin ja Klausin mainiossa esityksessä oli, että nyt on aika vahvasti semmoinen valvonnan näkökulma, vaikka tietenkin koitetaan kääntää se silillä, niin siihen suuntaan, että ei valvota, vaan keskustellaan yhdessä. Ja tämän esityksen tarkoituksena on tarjota syvempää tuntemusta tai ymmärrystä, asiantuntemustakin ehkä ikärajoista ja siten antaa välineitä keskustella näin niin kuin peleihin liittyvistä asioista asiakkaiden kanssa, kun joku, no esimerkiksi jos joku asiakas haluaisi kieltää kokonaan lapseltaan pelin, koska ne ovat turmiollisia tai jotain muuta, niin sitten vähän välineitä sen asian purkamiseen tai ihan vaan ylipäätään ymmärrykseen. Ja tietty, mä oon itse törmännyt työssä siihen, että aikuisilla on aika vahvoja mielipiteitä välillä pelaamisesta, ja sitten sillä mä tämän esimerkinkin nostin, että välillä tuntuu siltä, että vähän haluaa itse kirjastolaisena purkaa sitä ennakkoluuloa, mikä niihin peleihin on, ja niin kun nostaa niitä hyviä puolia esille, ja tällaisten haastavien asiakkaiden kanssa mun mielestä se onnistuu parhaiten silloin, kun ottaa puheeksi nämä ikärajat ja kertoo, mistä siinä on kyse, ja vähän silleen kääntää, että niin, mutta nämä suojelevat, mutta myös kertovat sisällöstä ja niin kuin olemme vastuullisia henkilöitä. Jos tulee jotain kysymyksiä, pistäkää chattiin ja, tai huikatkaa ihan kesken kaikenkin. Ja mulla on tuossa muutamia peliesimerkkejä. Mä toivon, että mä pystyn näyttämään niitä, kun esimerkit aina tekee paljon kivemman kaikesta esityksestä. Niin ei ole ehkä pelkkiä kalvosulkeisia koko ajan. Mutta mulla ei tämä napukka toimikaan täällä. Jasso, vaihdetaan tuolta sitten. Vaihtuko teillä dia? No nyt vaihtuu. Näkyykö? Joo, nyt vaihtui pieni viive. Kyllä, nyt yes. Näkyy. Hyvä, hieno juttu. Elikkä sääntöjä. Elikkä enemmän asiaa Pekistä ja ikärajoista ylipäätään. Eli digitaalisissa peleissä on oltava niiden haitallisesta sisällöstä kertovat merkinnät, eli jotenkin täytyy tuoda ilmi, että mitä sisältöä pelissä on. Ja tämän määrittelyn avuksi astuu PEGI, eli Pan-European Game Information, joka on siis yleiseurooppalainen pelien ikärajajärjestelmä. Ja koska se on yleiseurooppalainen, niin sehän tarkoittaa sitä, että se on edellyttänyt joitakin kulttuurisia kompromisseja, esimerkiksi tuossa niin kuin mitenkä seksuaalisuutta tai seksiä ilmennetään peleissä. Ja sitten myöskin siis yllättäen Suomessa on kiroiluesimerkki tulossa tuossa myöhemmin, mutta kiroilu on, on jouduttu tekemään kulttuurisia kompromisseja sen eteen. Ja no se oli nopeasti käsitelty dia, että ei siitä ehkä sen enempää. PEGI on aika tärkeä juttu, sillä löytyy myös omat noi nettisivut, pegi.info, eli sieltä löytyy sitten laajemmin noi kaikki tuon yleiseurooppalaisen pelien ikärajajärjestelmän noi määritelmät ja uusimmat tiedot ja muuta. Ja niistä löytyy toki ihan googlaamallakin paljon hyvää tietoa, mutta PEGIllä on myös omat sivut. Ja käytössä olevat ikärajat eivät kerro pelin teknisestä vaikeudesta,
tai soveltuvuudesta tietyn ikäisille, mikä on aika tärkeä huomata. Eli se ei ole mikään semmoinen, että minkä tasoiselle pelaajalle peli on tarkoitettu. Hyvä esimerkki on noi FIFA tai jotkut formulapelit tai tällaiset, jotka on aika usein K3-pelejä, eli tosi nuorille sopivia. Voi toki olla K7-kin riippuen vähän erinäisistä asioista. Mutta siellä voi olla tosi monenlaisia pelejä siellä K3:ssa, että ei pidä ajatella, että se K3 tarkoittaa heti automaattisesti sitä, että tämä sopii niin kun myös vaikeuden, teknisen vaikeuden puolesta niin kun 3-vuotiaille, niin ei, näin ei ole. Vaan nämä ikärajat varoittaa sisällön mahdollisesta haitallisuudesta, eli mitkä voi triggeröidä pahasti, aiheuttaa traumaattisia kokemuksia tai jotenkin muuten haitata henkilön elämää ja olemassaoloa ja muuta sellaista. Pelien ikärajat ovat sitovia, eli niitä täytyy noudattaa. Muistaakseni leffoissa on sillä, että ne on vähän semmoisia suuntaa antavia osviittaa, että vain suunnilleen, että minkä ikäiselle tämän suurin piirtein sopii tämä leffa, mutta peleissä se on todellakin sitova, että sitä ei KK7-peliä ei todellakaan sitten saa antaa lainaan niille 7-vuotiaille, ja jos vanhempi haluaa sen lainata, niin kannattaa siitä huomauttaa, että tämä ei ole kyllä alle 7-vuotiaalle sopiva peli, että onko nyt syytä vähän miettiä uudelleen sitä pelivalintaa. Ja tietysti voi käyttää sellain arvioimaan myös sitä, että itse en ehkä, riippuu vähän, en menisi katsomaan K18 kauhuleffaa, mutta pelaisin K18 kauhupeliä. En välttämättä. Et toki näitä niin kuin voi käyttää siihenkin. Mutta joo, sitovampi kuin se elokuvan itsensä ikäraja. Toki niin kuin lainakäytössähän meidän on noudatettava niitä ikärajoja, tai niin kuin asiakaspalvelussa on noudatettava niitä ikärajoja, ettei nuoremmille lainata. Mutta sitten se, miten se ikäraja määrittyy tai määritellään, niin Peki huomioi siinä muutamia erilaisia asioita. Esimerkiksi väkivallan, seksin, ahdistavuuden, toisin sanoen kauhuelementit, päihteet, syrjinnän, alastomuuden, uhkapelaamisen, mahdollisuuden ja kiroilun. Ja tuossa on toi taulukko vieressä, niin siinä on noi kaikki Pekin tai siihen ikärajaan vaikuttavat asiat ja sitten myös toi vastaava ikäluokitus, eli kauhuelementeillä toi ikäraja pomppaa ainakin sinne K7, K12. Päihteiden olemassaolo pelissä nostaa sen heti K16 tai K18, ja toi syrjintä on sikäli kiinnostava, että se antaa pelille saman tien K18-lätkän. Vähän sillä, että se syrjintä voi olla tosi sille hankalasti hahmotettava aihe ja asia. Näistä vähän myöhemmin lisää. Ja sitten toi väkivalta on toinen kiinnostava, että siellä on, että väkivalta antaa kyllä sen, niin kun, tai se sieltä puuttuu se K3, eli jos väkivaltaa on, niin se peli ei ole K3-peli silloin ollenkaan. Mutta se, että mitenkä sitä väkivaltaa on kuvattu, niin se sitten vaikuttaa tuohon ikärajaan tai ikäluokitukseen, mikä sieltä tulee. Eli voi olla, että onkin vaan K7, että ei ole niin realistista väkivaltaa esimerkiksi Lego-ukkeleita kohtaan, tai jotain mätkästään Lego-ukkelit palasiksi tai jotain, niin se voi olla hyvin K7-tason väkivaltaa, mutta sitten taas semmoinen realistisesti kuvattu väkivalta, niin sitten se on automaattisesti toi K18 melkein. Tai riippuu vähän. Katsotaan niitäkin lisää. Mulla on muutamia esimerkkejä. Ja sitten lisäksi noissa sisältömerkinnöissä huomioidaan toi verkkopelaaminen ja pelin sisäiset ostot. Mutta on hyvä huomata, että nämä on kaksi sellaista ominaisuutta, jotka ei vaikuta siihen ikärajaan tai sen ikäluokituksen määräytymiseen, vaan ne on vain sellaisia ominaisuuksia, joista tulee varoittaa sen pelin kannessa tai lähinnä antaa huomautus, että hei, tässä muuten pelataan muiden ihmisten kanssa tässä pelissä, tai hei, tähän peliin kuuluu mikromaksut. Eli se voi olla sitten kaikissa ikäluokituksissa toi noin kaksi symbolia.
Ja vähän tarkemmin näistä ikärajoista, eli hei, mä just tajusin, että unohdin antaa teille alustavia kysymyksiä mietittäväksi, koska ne olivat minun suola tässä esityksessä. Eli katsotaan tuota kohta, mutta miettikää tosin tällä välin myös sitä, että miten ikärajat näkyy kirjastossa ja onko tietoa ikärajoista saatavilla kirjastotilassa ja miten, jos on. Ja kuinka ikärajat voisivat näkyä kirjastossa ne vielä paremmin. Palataan noihin asioihin ehkä myöhemmin keskustelussa, mutta nämä vähän silleen herättelemään ajatuksia nyt tähän väliin. Mutta tosiaan sitten takaisin näihin ikäraja-asioihin tarkemmin, eli K3, noi pelit, niin niissä on vain hyvin lievää, koomista tai lapsellista väkivaltaa, ei lainkaan sopimatonta kielenkäyttöä, eli ei kiroilua tai mitään sellaista siihen viittaavaakaan, eikä pienempiä lapsia pelottavia kuvia tai ääniä. Ja esimerkkinä täällä on Super Mario. Mä näytän pienen pätkän täältä. Sitten hetkonen pistetään. Ja niin edespäin. Lähinnä ajatuksena täällä, kun hahmoja ammutaan tulipalloilla tai niiden päälle pompataan, niin ne hahmot kutistuu ja häviää kartalta, niille ei tapahdu mitään sen kummempaa. Ja sitten taas kun pelihahmoihin sattuu, niin pelihahmo kutistuu, mikäli heillä on joku tämä suureksi tekevä sieni tai joku muu käytössään, ja sitten mikäli ei ole, niin sitten vaan katoaa pelistä kokonaan, eli siellä ei tosiaankaan mitään niinku rajua näy. Saat pompata aika lujaa toisen päälle, että sattuisi oikeasti jotain tosi vakavaa. K7-pelit, ne taas voi sisältää pieniä lapsia pelottavia ääniä tai kuvia, siis ihan niitä pienempiä, eli siellä saattaa olla jo vähän pelottavampia elementtejä. Ei vielä mitään kauhean pelottavaa kuitenkaan. Ja sitten vain lievää, fiktiivistä tai yksityiskohdatonta väkivaltaa, eli ei mitään realistista ollenkaan. Ja mulla on tästä kanssa nyt toinen esimerkki. Hetkonen tuolla. Lego Star Wars, The Skywalker Saga. Elikkä täälläkin oli sillä, että vaikka ilmeisesti kavereihin, osuttiin. Mä luulin, että ne oli vihollisia aluksi, mutta joo. Niin kavereille ei käynyt kuinkaan, että välähti vaan vähän punainen ja kaikki mitä hajotetaan, niin ne on tuommoista Lego-palikkaa ja muuta, että siinä ei niinku mitään veren kaltaistakaan missään näy, vaan se on vaan se, että Lego-ukkelit hajoaa palasiksi. Ja sitten vastaavasti taisteluihin ja muihin mennään aika silleen naureskelle ja brassaillen tai vähän silleen, että se ei ole, se on osa leikkiä ikään kuin ja ei mitenkään realistista lainkaan. Tuossa K7-peleissä vielä, niin, tai tuossa Skywalker-saagassa niin kuin huomioin, niin siellä oli vähän semmoista huminoita ja muuta tämmöisiä avaruudellisia ääniä, mitkä saattaisi olla jollekin sitten vähän ahistavia ja vähän realistisempaa tuommoista ympäristön kuvausta, ei enää niin sellaista piirrosanimaatiomaista. K12-pelissä sitten muut on vähän rankempaa, astetta rankempaa, eli ne
K12-pelit voi sisältää paljastavampaa väkivaltaisuutta, fantasiahahmoja kohtaan tai fiktiivistä väkivaltaa. Ja tässä on hyvä huomata, että nimenomaan fantasiahahmoja kohtaan eikä ihmismäisiä hahmoja tai ihmisiä kohtaan. Ja fiktiivistä väkivaltaa, eli vastaavasti kuin tuossa aiemmin, että saattaa niin kuin tyyppi, tai niin kuin tuossa aiemmassa toi fiktiivinen väkivalta oli sitä, että niin kuin Lego-ukko hajoaa palasiksi, mutta se fiktiivinen väkivalta voisi olla hyvinkin sitä, että lyödään jollain mega isolla nuijalla ja tyyppi litistyy tai jotain muuta vastaavaa, tällaista muututaan kukkasiksi tai sellaista. Lisäksi K12-peleissä voi olla lievää tai peteltyä seksuaalista sisältöä tai lievää kiroilua, eli nyt saa jo olla pusuja ja flirttiä vähän sen, ehkä jotain himskatteja sun muita tämmöisiä, mitkä ei välttämättä ole ihan kirosanoja, mutta kumminkin kiroilun suuntaan. Ja voi olla myös joitain kauhuelementtejä, kauhuefektejä tai sit uhkapelaamista muistuttavia elementtejä, et ei mitään niin kuin kauhean kummosta. Mutta niin kuin nyt jo alkaa näkymään näitä enemmän, ja katsotaan sitten Crypt of the Necrodancer, missä ehdottomasti täytyy olla musiikki päällä. Jep. Eli tämä oli jo semmoinen peli, että mä jouduin vähän miettimään, että miksi tämä on K12. Tässä on aika pikseligrafiikka ja niin kuin tommoinen kiva teknojumputus ja muuta. Mutta tätä peliä itse pelanneena tiedän, että tämä on aika intensiivinen. Tuossa liikutaan sellainen tuon rytmin tahtiin, että sun todellakin täytyy siinä rytmissä tehdä kaikki asiat, mitä ikinä sä teet, jotta sä niin kun, jotta se peli etenee, jotta sä saat tehtyä vahinkoa noihin vihollisiin. Vihollisia saattaa tulla tosi paljon, että vaikka ne on tommosia niin kun piirrosmaisia, vähän hauskan näköisiäkin tyyppejä, tanssii jotenkin omalla tavallaan hytkyä vähän hatsasti, niin se, että niitä tulee joka puolelta ihan kauheasti ja sitten liikkuminen on rajallista ja tehtävä siihen rytmiin, niin siinä tulee se tunnelma muuttuu jo vähän jännittäväksi, että tämä ei ole todellakaan ehkä pienille lapsille. Ja lisäksi tässä on tämmöinen niin kuin maanalainen tyrmä ajatus, että tämä peli lähtee liikkeelle, kun hautuumalta löytyy tämmöinen portti necrodancerin, necrotanssian salaisiin hautaholveihin, ja sieltä lähdetään etsimään sit vastauksia kaiken näköisiin juttuihin. Ja tunnelma on, tai niin kuin toi on peli niin kuin grafiikoiltaankin tuommoinen vähän tummempi. Sä et näe ihan kauhean hyvin joka paikkaan, että tuolla esimerkiksi tämä alue, mistä tultiin aiemmin, niin se muuttuu harmaaksi, että jos siellä tuleekin sitten uusia vihollisia, niin sä et niitä ihan heti näe, että sitten saattaa näkyä vain silmät tai muuta tällaista. Et sikäli hyvä huomata toi, että pelin lajityyli ei vaikuta välttämättä aina siihen, mitenkä toi K-merkintä tai ikäraja luokitus määräytyy. K16, niin nyt puhutaan sitten jo ihan aidosti väkivaltaisista rankoista peleistä, eli toi ei kans ihan lievällä tule toi K16, että väkivaltaa voi näyttää väkivalta voi näyttää samanlaiselta kuin todellisessa elämässä, eli se voi olla hyvinkin realistista, tyyliin Call of Duty tai tyyppistä tällaista sotapelien sisältöä, vaikka nyt täytyy myöntää, että en muista, oliko Call of Duty K16 vai K18, mutta kuitenkin. Et siinä voi olla ihan, voi olla pyssyt ja voi näkyä verta ja muuta tällaista. Voi olla eroottista alastomuutta ja peitelty sukupuoliyhteys siten, ettei sukun elimet näy ollenkaan. Tämä oli minusta jännittävä piirre tai niin kuin huomautus tuolla näissä tiedoissa. Ja K16-pelissä voi olla jo karkeaa kielenkäyttöä ja voidaan käyttää alkoholia, tupakkaa tai huumeita. Ja esimerkkinä mulla on täältä toi Elden Ring.
niissä oli ainakin aika mehevät noi taistelugrafiikat. Joo, eli siinä on jo, huomataan, että musiikki on aika hyytävä, tuommoinen puistattava tunnelma siitä nousee. Ja sitten ympäristö on aika tuommoinen synkkä, varsin realistinen fantasiamaailmaksi. Ja vihollisen kuollessa komeet veriruiskaukset näkyy ja kuuluu kunnon örinät ja muuta. Niin se on ehdottomasti sellaista K16 materiaalia, samoin kuin nuo aseet, mitä siinä käytettiin. Ja K18, siinä sitten sisältyy, tai peleissä, joilla on se K18 leima, niissä on raakaa väkivaltaa, moraalitonta tappamista tai väkivaltaa puolustuskyvyttömiä uhreja kohtaan. Ja toi on aika hyvä huomio kanssa, että se on nimenomaan väkivaltaa puolustuskyvyttömiä uhreja kohtaan, koska tämäkin on taas semmoinen tulkinnanvarainen tai tulkinnan asia, että sillain se voi olla nuoremman hankala hahmottaa tai ymmärtää, että tämä toinen tyyppi todella on puolustuskyvytön tai että sitä ei saa mennä potkimaan tai mitään sellaista, että siinä ollaan niin kuin moraalittoman puolella. Että se moraalikoodi on vähän semmoinen hankala nuorempien vielä ymmärtää. Voi olla avoimia seksuaalisia kohtauksia, laittomien huumeiden käytön ihannointia, mikä on yleensä pelin lajityypillinen juttu, syrjintää tai vihaa lietsovia kuvauksia tiettyjä ihmisryhmiä kohtaan, niin, tai sitä syrjintää. Elikkä noi K18-pelit voi olla semmoisia, että ne vaatii aika paljon sellaista medialukutaitoa, lähdekriittisyyttäkin jopa, tai sitten kykyä ymmärtää erilaisia taidemuotoja ja muuta. Et sitten, ja sitten myös se, että niissä on hyvin rankkoja aiheita yleensä. Et se on sitten, toi K18 on varsinkin semmoinen, että ei missään nimessä kannata antaa nuorempien pelata, vaikka toki edelleen ikärajat ovat sitovia, niitä täytyy noudattaa tässä peleistä puhuttaessa. Ja esimerkkinä tietysti peli, joka aiheutti sen, että meillä ylipäätään on ikärajat näissä peleissä, eli Mortal Kombat oli aikoinaan niin älyttömän raaka, tai niin kuin ainutlaatuisen raaka ja julma peli, sellaista, mikä herätti hirveät kohut ja muut, ja sen julkaisun seurauksena sitten päädyttiin antamaan peleille ikärajat, ja tämä on uusin Mortal Kombat. Jep. Ja siinäpä ei varmaan tarvitse hirveästi selittää, että minkä takia tämä väkivalta, tämän tason väkivalta on K18, että kivaa piikkiä korvasta läpi. Joo, pahoittelut, mä en huomannut, että se oli tuossa kohtaa tulossa. Mutta kuitenkin joka tapauksessa tuossa on just paljon erikoisefektiä. Vertaroiskuu on just tommosia raan väkivaltaisia kohtauksia ja sitten, tai liikkeitä. Ja sitten tuossa joissain noissa välivideoissa on myös ihan näytetty, kun pää katkaistaan, ja se on varsin kauniisti tehty, eli niin kuin tosi aidon näköisesti onnistuttu animoimaan. Ja toki en ole aitoa pään putoamista onneksi nähnyt, toivottavasti en näkään, mutta kuitenkin. Ja sitten lisäksi tuo tunnelma on tosi synkkä, ja tuolla näkyy taustalla paljon noita niin kuin tuollaista pääkalloa ja muuta tällaista, mikä niin kuin vie sinne kauhun puolelle jo ihan niin itsessäänkin sitten. Eli siinä ollaan sitten jo hyvin raakojen asioiden äärellä.
Mut katsotaan lähemmin noita sisältösymboleita. Nyt on muutamat esimerkit taustalla, niin voi hyvin miettiä sitten niitä sit kunkin kohdalla. Eli peli sisältää väkivaltaa, nyrkin kuva tuolla pelikotelon takakannessa. Pelaaja pystyy tai hänen täytyy käyttää väkivaltaa edistääkseen pelin tarinaa. Eli silloin se peli, väkivalta on tärkeä osa sitä itse peliä ja sitä ei tavallaan voida ohittaa. Mirror's Edge on yksi hyvä esimerkki siitä, että missä väkivallan käyttö voi olla vaihtoehtoista tai sen voi välttää kokonaan. Sitten on tämä mies-naissymbolilla varustettu peli sisältää alastomuutta ja tai seksuaalista materiaalia, jolloin sitten pelissä on jos seksuaalista sisältöä jossain muodossaan. Ja tyypillisesti seksi on todella peiteltyä tai vähäistä noissa peleissä. Hämähäkin kuva kertoo, että peli voi herättää kauhua tai pelkoa, eli pelin tarkoitus on silloin pelotella pelaajaa ja se on semmoinen niin kuin ehkä niin kuin jollekin nautittavakin muoto. Ja että pelissä on, ja sitten se on tietysti myös tehokeino tai sitten genrestä kyse. Ja pelissä on tyypillisesti painostava tunnelma tai siinä saattaa esiintyä yliluonnollisia asioita tai se on muuten pelottava tarinaltaan. Joo. Ruiskun kuva kertoo, että peli sisältää päihteiden käyttöä, eli yleensä se on tupakointia, alkoholin juomista. Tai sitten voi olla myös toimintapelien kipulääkkeitä, jotka on usein semmoisia punavalkoisia pillereitä tai ruiskua jonnekin suoneen tai jotain muuta. Päihteiden käyttäminen ja käsittely on aina voimakkaasti sidoksissa pelin tarinaan ja sen kontekstiin, eli toi voi olla sitten monessakin pelissä toi. Ja tämä syrjintä, merkki kolmen ukkelin, tuommoinen hieno symboli, niin tosiaan kuten sanoin, niin aikuisten peleissä syrjintä tai sen alla oleminen on yksi tarinallisista tehokeinoista peleissä, joissa pelaajan tulee omaksua pelin sankarin näkemys asioista. Eli siinä voidaan taiteen keinoin tai pelitaiteen keinoin, kerronnan keinoin kritisoida syrjintää tai kiusaamista tai muuta ja se rakentaa sen tarinan. Ja se voi myös yhdistyä tietysti kauhuelementteihin esimerkiksi tai johonkin muuhun vastaavaan. Ja se oli tosiaan se ainoa näistä leimoista, joka antaa automaattisesti sen K18-leiman. Sitten toi sarjakuva, kupla, peli sisältää kiroilua, eli silloin pelissä on pelihahmot saattaa kiroilla, siinä käytetään värikästä kieltä, jotain muuta tällaista. Ja Suomen lainsäädännössä kiroilu ei ole ikärajaperuste, mutta olemme tehneet kulttuurisen kompromissin ja peleissä ikäraja voi pekijärjestelmän takia nostaa merkittävästi pelin ikärajaa, jos siellä on vähänkin kiroilua. Eli tässä lainsäädäntö ja pekijärjestelmä ei sinänsä Suomessa kohtaa, mutta koska pekijärjestelmällä on vähän voimakkaampi kanta kiroiluun, niin silloin se toteutuu. Nopat kertovat siitä, että uhkapelielementti on olemassa. Eli monissa peleissä on mahdollisuus uhkapelaamiseen tai vedonlyöntiin pelimaailmassa. Ja useimmiten kyseessä on semmoinen pelin oma tavallisen uhkapelin versio, eikä panoksena käytetä mitään todellista valuuttaa. Tai sitten voi olla kyse minipelistä. Ja sitten tietysti nämä sisältösymbolit verkossa pelaamisesta ja pelin sisäisistä ostoista, jotka ei sitä ikärajaa varsinaisesti itsessään nosta. Eli aina, kuten tuossa Terhikin totesi tuossa aiemmassa esityksessä, että aina kun pelataan muiden ihmisten kanssa verkossa, niin siihen liittyy vähän ongelmia, että siinä voi olla kaiken näköisiä vaikeita kanssakäymistilanteita ja niiden muiden pelaajien käytöstä ei voida ennakoida ollenkaan, jonka takia näistä asioista on tosi tärkeää puhua lasten ja nuorten kanssa varsinkin. Sitten, että siellä voi tulla vaikka minkä näköisiä sosiaalisia tilanteita vastaan. Ja sitten pelin sisäiset ostot, niin siinä on se mahdollisuus käyttää oikeaa rahaa, ostaa esimerkiksi parempia varusteita, kuten miekka, hattu tai lehmä, tai sitten pelin sisäistä valuuttaa, mikä on hyvä huomioida, että sitten ei sorru niihin mikromaksuihin tai kiinnittää huomiota siihen, että mikromaksut on olemassa siinä pelissä.
Ja se ei tosiaan ole merkintä siitä tai ilmoitus siitä haitallisesta sisällöstä, vaan pelkästään huomautus, että täällä on tämmöinen mahdollisuus pelissä. Ja ikärajan määrittäminen, eli pelien ikärajoja ei määritellä lajityypin mukaan, kuten, no en mä tiedä, tuossa nyt ei ehkä sitä huomannut, mutta on toki noita niin kuin Mortal Kombat-tyyppisiä taistelupelejä, missä tapellaan yksi vastaan yksi hahmo, tuollain 2D-näkymässä, niin niitä on toki nuoremmillekin, ettei kaikki saa sitä sellaista komboa. Ja sitten voi olla just tosi lapsekkaan näköisiä pelejä, tai tuommoisia tasohyppelyitä, joissa onkin K16 leima sen takia, että kuinka rajua väkivaltaa siellä on. Ja pelien ikäraja tosiaan määritellään esimerkiksi sen mukaan, mitenkä esimerkiksi väkivallan käyttö on esitetty suhteessa tarinaan tai pelihahmoihin, mutta sitten siihen vaikuttaa myös visuaalinen tyyli, esitystapa, tarinan tunnelma, pelihahmojen suhde toisiinsa ja vihollisten ulkonäkö, eli onko ihmissotilaita, leikoukkoja vai matosotilaita. Ja sitten tietysti se lainsäädäntö, mikä tulee sitten tuolta kauempaa. Ja tuossa on kuvassa nyt, otin muutaman erilaisen, eli se on Super Mario The World K3-peli, Final Fantasy 7 remake Honey Bee Innistä, jossa on kaunista tanssikuviointia. Se oli hetkonen K16, oli toi Final Fantasy, ja sitten on toi Killing Floor-nimisestä iloisesta ammuskelupelistä, missä on vähän, joka on saanut K18 leiman ihan ansaitusti tuosta karusta grafiikastaan ja väkivallan esittämisestään. Eli siihen ikärajaan lopulta vaikuttaa ihan tosi monta asiaa, ja sitä koitetaan sitten katsoa sillain, kokonaisuuden kannalta sitä koko ikärajaa, tai niin kuin sitä peliä, ja sen mukaan arvioida sitten, tai näiden ominaisuuksien mukaan arvioida sitten se, että minkälainen leima sinne lätkästään. Muutamia linkkejä. Mä en näistä ehkä sen enempää nytten kerro. Tuolta löytyy se peki.info. Ihan ikärajat-palvelu. No sen mä voisin mainita, koska se on ihan hyvä, tärkeä suomalainen juttu, ja kirjastolaiset tietää sen tästä tietoa ikärajoista esitteestä, mitä osassa kirjastoja varmastikin vieläkin näkyy. Mä just kattelin, että tämä on vähän vanhentunut tämä lomake, että täällä ei ollut ainakaan sitä verkkopelaamista tai sitten niitä mikromaksuja ollenkaan, että syrjintä oli jo olemassa. Ja sitten löytyy muutamia. Peliraati.fi, joka on vanhemmille tarkoitettu suomenkielinen sivusto pelaamisesta ja peleistä. Sitten muutama tuommoinen englanninkielinen sivusto, missä on myös tietoa kattavasti ikärajoista. Ja sitten on tuo VSC Rating Board, joka on Euroopan alueella toimiva Pekin ylläpitäjä. Eli siellä on hyvin tietoa ikäraja-asioista, jos ne kiinnostaa enemmän. Ja VSC Rating Board määrittää ikärajat K12, K16 ja K18. Ja sitten vähän herättelynä kysymys, että entäs sitten pelien ikärajat ja kirjastot? Että toki tietoja ikärajoista esite varmasti on jossain esillä, ja voi hyvin, olen itse kokenut tuon hyväksi avuksi käyttää tuossa asiakaspalvelussa silloin, jos haluaa asiakkaiden kanssa jutella noista ikärajoista. Pelikasvattajan käsikirja oli erittäin mainio luettava, kiitoksia toi digiajokortin. Sieltä tuli törmättyä tähän. Siellä oli paljon tietoa siis paitsi peliharrastuksesta myös pelaamisen hyödyistä ja neuvoja siitä, että miten ottaa pelaaminen ja sen haitat puheeksi asianosaisten kanssa. Eli oli ne sitten ne pelaajat itse tai sitten tai lapset tai nuoret tai sitten ihan aikuiset, että sieltä sai aika hyviä vinkkejä. Niin jos nämä asiat mietityttää kovasti, niin kannattaa tsekata se kirja. Ja sitten tämmöinen kysymys, jotain muuta mitä, että mulla ei ole mitään valmiita ratkaisuja, mutta herääkö teillä jotain ajatuksia tai muuta, voidaan hyvin jutella, ja mä voin sitä ennen kuin jutellaan, niin voin läväyttää. Ai niin, täällä oli tämä dia vielä. Tämä oli semmoinen, minkä mä siihen vanhempainiltaan löysin, että missä oli tämmöiset muutamat nyrkkisäännöt tai tämmöiset
kehotukset aikuisille, että mitenkä ottaa puheeksi pelit noiden lasten kanssa. Eli ole kiinnostunut lapsesi pelaamisesta ja pelatkaa yhdessä. Kysy keskustelle lapsesi kanssa ja ole valmis kuuntelemaan. Anna lapsen esitellä peliään. Tutustu peleihin ja niiden sisältöihin. Suojele lasta haitallisilta sisällöiltä ja sovi yhteiset säännöt pelaamiselle. Ja nämä on tietenkin sellaisia, mitkä olisi myös käännettävissä ihan kirjastokontekstiin, että ainakin itse olen niin kuin tuossa asiakaspalvelussa vähän yrittänyt noita välillä miettiä sillä, että mitenkä, jos tulee tilanteita vastaan, niin mitenkä sitten niitä, näitä ohjenuoria hyödyntää siinä tilanteessa. Ja sitten toki niin kuin hyvä sille aikuiselle lähteä kans juttelemaan asioista, kun on itse vähän pohtinut asiaa. Mutta tosiaan kiitän ja kumarran. Tässä on minä ja minun veljeni pohtimassa elämän syviä merkityksiä Valheimissa itse rakentamamme takkatulen äärellä.